Ja oikein hyvää huomenta arvoisat matkustajat ja tervetuloa pendolinoin avuorolle S80 Jyväskylästä Tampereen kautta edelleen Helsinkiin. Pysäydämme seuraavaksi Jämsässä kello 5.52 ja Tampereelle saavumme noin kello 6.50. Matka kohti Helsinkiä jatkuu kello 7.00, jonka jälkeen pysäydymme Tikkurilassa 8.15 ja Pasilassa 8.25. Helsinkiin saavumme noin kello 8.30. Ja ravintolavaunun palvelut avautuvat matkustajille hetken kuluttua. Toivotan omasta ja koko junahenkilökunnan puolesta kaikille matkustajille oikein viihtyisää junamatkaa.